Готово. Так, Александр 10, 8. Ja sellainen tie. Niin, ja rivalitsemiset esikoha saavuttaa Saunistoon! Maahu pää kyllä. Kylmättämä sisään. Se oli keksin se lönnejä. Asia. No, ja, läheb ilusti läheb. Ei tea.
Чуть-чуть на Ну целилась бы чуть-чуть в сторонку. Прилюся. От силы улыбаешься вот такая уже. Inte syyt, isegi kui mööda ladad. Savi. Suund on õige. Ja hakkame peale.